Tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla asennetaan Vitoon sulakeboksi ja kytketään siihen erinäisiä sähkölaitteita. Viime videolla asennettiin tähän autoon huupijaakku ja erotusrelä. Käy ihmeessä katsoa se video, jos aihe kiinnostaa. Ennen kuin lähdetään asennushommiin, niin muistahan tykätä videosta ja ota kanava seurantaan. Ei muuta kuin hommi. Tällaisen sulakerasian aion asentaa. Sulakeboksi näyttää tältä. Tuohon tulee plussakaapeli huupijaakulta. Tänne sivuun sen tulee kultakin laitteelta aina toi plussajohto ja laitteen miinusjohto menee taas auton runkoon maihin. Hyvin simppeli. Ja hommahan lähtee käyntiin tältä huupijaakulta, mikä viime jaksossa asennettiin. Tossa löytyy se Vevorin erotusrelä, mikä viime jaksossa asennettiin. Jos asia kiinnostaa, niin tsekkaa video. Huupijaakku esillä ja nyt me pistetään tonne plussa napaan kiinni erillinen kaapeli, joka menee sen sulakeboksille. Ja jos viime jaksosta muistat, niin jouduin vaihtamaan sitä Vevorin setistä kaikki kaapelit. 10 neliömilliset kaapelit 16 neliömilliseksi ja nythän mulla on ne kaapelit vielä ylimääräisenä. Mä käytän sitä 10 neliömillistä kaapelia tähän sulakeboksi kytkentään, niin se riittää ihan vallan mainiosti. Tulee sekin sitten hyötykäyttöön. Tuon sulakeboksin ajattelin pistää tähän tonne repsikan penkin alle. Ja se menee kivasti tohon noin. Se ei haittaa siellä mitään ja se on piilossa ja sinne pääsee kuitenkin kaapelin vetää sitten mukavasti. Sitten aina kun näihin johtoihin laitetaan sulakkeita, niin kuin tässä, niin se sulake pitää olla lähempänä tätä akkua. Eli lyhyt pätkä, maksimissaan 30 senttiä sulake ja sitten voi olla sitä johtoa pisempi pätkä. Toivoin, että ei olisi tarvinnut lähteä täältä viemään läpi tuolta askelporalla, mutta ei näistä vanhoista reistä, mistä nämä johdot menee, niin niistä ei mahdu. Niitä, joita tein viime videolla. Vedetäänpä sinne nyt ylimääräinen reikä sitten tuolla askelporalla. Tuolla näkyy tuo alempi läpivienti, niin sen porasialla laitoin tämmöisen läpivientikumin. Kannattaa niitä käyttää, koska reiän reunat on teräviä. Ja sitten jos tämmöinen plussakaapeli iskee sinne metalliin auton runkoon, niin sitten palaa sulake. Noista sulakkeista piti vielä sanomaan, eli mistä sen tietää, miten isoja sulakkeita sinne johdon väliin täytyy laittaa, niin noin niin kuin nyrkkisääntönä tommoseen 10 neliömilliseen, niin joku 5-60 ampeerinen sulake. Ja sitten jos puhutaan 600 neliömillisestä kaapelista, niin sitten noin 80 ampeerinen. Eli se sulake pitää mitottaa sillä lailla, että se sulake palaa ennen kuin se johto palaa. Se on se sulakkeen ajatus. Sitten siihen vaikuttaa myös tuohon sulakekokoon se käytettävien laitteiden virrankulutus. Eli jos laskee, että mulla olisi vaikka tuolla takatilassa kattotuuletin, jääkaappi, mitäs muuta sinne voisi laittaa, tai ledivaloja ja ehkä tulevaisuudessa lämmitin, niin se maksimivirta olisi ehkä joku 30 ampeeria parhaimmillaan, mitä ne suurimmiltaan ottaa, niin se sulake koko sen mukaan, että joku 50 ampeerinen, 60 ampeerinen sulake, niin se olisi vallan passeli jo sitten tämmöiselle 10 neliömilliselle kaapelille. No niin, nyt on taikinoitu sitten tähän sulakeboksiin tähän kiinni. Päädyin sitten vielä siihen, että mä vedin tosta läpi vielä. Kaapeli on kiinni, siellä perässä on se sulake ja sitten vaan paketti sisään. No niin, asennus oikeastaan vasta alkaa tässä vaiheessa, eli sulakeboksi on paikallaan. Sitten napataan täältä kattotuulettimen johto. Tämä kattotuuletinhan itsessään niin on toi autoikkuna.comista tilattu AirPlusan tuuletin. Jos haluat itselle samanlaisen, niin pistä ihmeessä tilaten. Nämä on tosi laadukkaita tuotteita ja ihan vastaavia kuin noin kalliimmat, mutta noin 100 halvempia kuin muut kalliimmat kattotuulettimet. Eli nyt me halutaan tämä plussajohto viedä sinne sulakerasialla. Ja sehän tapahtuu niin, että mulla on tällaista 1,5 neliömillistä sähköjohtoa, plussajohtoa. Eli tuolla tulee nyt se tuulettimen johto. Tuosta on tehty jatko, menee tonne ja ohjaamoon. Ja miinus on tässä. Tämä plussahan siis menee sinne sulakeboksille. Katsotaan kohta se kytkentä. Ja sitten täällä on Dremelin tämmöisellä laikalla, niin on tästä vähän peltiä ottanut esiin. Ja sitten mä oon tehnyt tähän miinukseen tämmösen, mikä tää nyt onkaan, kenkähän tää on. Ja sitten mä vedän tohon
porakärkiruuvin ja sen tonne runkoon. Ja tuollahan tietysti menee se miinus, eli maa tuo rungossa. Sitten mennään tänne sulakeboksille kattoo. Eli tänne on vetänyt tuolta kattotuulettimalta plussajohdon, nimennyt sen. Ja nyt mulla on täällä sitten tohon kohtaan tulee se sulake. Pistää tuo laskentakaava tohon kohta näkyviin. 5 ampeerin sulakkeen löysän. En laita sitä vielä tuohon paikalleen, koska poraan sen miinusjohdon nyt tuonne runkoon, niin siinä vaiheessa jos tulee jonkunlainen oikkari tai liika virta-annos, niin ei palasta tää sulake eikä tuu mitään ongelmia sen kanssa. Jes, eli miinus on rungossa ja nyt kun laitetaan sulaken, niin ton pitäisi herätä henkiin ton kattotuulettimen. Ja tässä on vielä semmoinen hieno ominaisuus, että kun jos sulake on palannut tai sitten ei ole, niin toi palaa punaisena toi kyseisen väylän valo. Sitten totuuden hetki. Me alkaa vielä kärryä. Kyllä. Pistetään valot päälle. Noin. Uulalaa. Mitäs tää nyt meneekään? Tosta vähän virtaa päälle ja tuuletin pöisemään. On muuten komea vehje. Jos tämmösen haluat, niin autoikkuna komista näitä saa. Sitten otetaan käsittelyyn Bevorin 200-wattinen aurinkopaneeli. Tällainen kokoon taittava malli. Ehkä vähän isompi härveli kuin kuvittelin, mutta toimii siis näin. Täältä löytyy jalat, jota vasten toi laitetaan sitten nojaamaan 90 asteen kulmassa, niin kaikkein parhaiten tuottaa virtaa. Sitten tämä aurinkopaneeli tarvitsee kaverikseen tässä lataussäätimen. Tämä on PVM-lataussäätin. Lataussäätimiä on kahdenlaisia, on PVM ja sitten on MPPT-säätimiä. Nämä PVM on halpoja, toimintavarmoja ja pitkäikäisiä peruskäytössä. Näihin liittyy tietty järjestys, kun tämä kytketään, muuten tämä saattaa mennä rikki. Säädin pitää ensin kytkeä akkuvirtaan, eli nuo 2 plussa ja miinus. Ja sitten vasta voidaan lähteä asentelemaan tätä paneelia. Sitten täytyy pitää mahdollisimman lyhkäisenä nämä johtomatkat. No tästähän tämä riittää kyllä komeasti tuonne akulle. Tähän plussajohtoon täytyy laittaa vielä sopivan kokoinen sulake varmuuden vuoksi. Ainakin se on suositeltavaa. Ja sitten mä pistän nämä poikki ja kytken ne akkuun sitten ihan akkukengille. Tehdään tämä kytkentä nyt ajan säästämiseksi tälleen niin kuin erillisellä akulla, mutta mä selitän sen tässä, että miten mä aion sen tehdä. Eli tässä on se paneelin johto, mikä tulee paneelilta. Ja kattokaa miten Bevorilla on kytketty nämä liittimet, eli niin kummispäin menee johdot. Plussa jatkuu miinuksena ja miinus jatkuu plussana. On laittu johdot väärinpäin, mutta ei anneta se hämäntä. Pitää vaan sitten muistaa, että kun ne kytkee tuohon lataussäätimeen, niin ettei savu nouse. Tässä on mun veneen akku, käytetään sitä nyt malliesimerkkinä. Sitten olen laittanut nämä akun kengät nyt tuonne sitten plussa plussaa ja miinus miinukseen. Ja noin. Ja nyt tää heräs henkiin ja 12,5 volttia on akun jännitä. Tämä on aika hieno, kun se näyttää tosta sen niin akun. Eli täältä mä näen niin hupiakun varaustilasti jatkossa. Joo, eli nyt meitä kiinnostaa, tästä napista pääsee menossa eteenpäin, niin
kiinnostaa tää akkuhomma, eli toi P1 siellä nyt valittuna painetaan pitkään. Sieltä se rupeaa vilkkumaan. Sitten katsotaan ohjetta. P1 12/24 volttia, 1 P1 12 volttia, 2 P1 24 volttia. Mehän voitaisiin pitää toi P1 siellä täällä automaattisesti. Tai sitten me voidaan se P1 valita, kun meillä on 12 voltin akku. Olkoon noin. Ja sitten painetaan pitkään tätä menu-nappia. Sitten täällä on vielä selitetty nämä, eli latausjännite 13.7 on mahdollista säätää. Sitten toi alin jännite, millä se, niin kun, jos tässä on jotain kuormaa, niin se lopettaa sen purkamisen sieltä akusta 10.7 volttia. Sitäkin voi säätää. Jos olisi vaikka AGM-akku, niin me ei haluta, että se imasee ihan tyhjäksi, jos meillä olisi kuormaa, mutta nyt meillä ei tässä tapauksessa tähän tule kuormaa. Kaikki tulee hupijakulta. Ja sitten toi latausjännite, milloin se lähtee niin lataamaan uudestaan 12.6 volttia. Sekin on säädettävissä. Joo, nyt mä kytkin tuolta paneelilta johdot tänne. Ja tää meni tälleen hienosti, että kun noi liittimet on väärinpäin, Kiinan poika on asentanut ne. Nyt sitten plussaan tulee miinus, musta johto ja miinukseen plussa, mutta ei anneta se hämätä, ne on vaan värejä. Ja kello on 9 illalla, mutta nähdään, että lataa 12,5 volttia. Onko tää nyt sitten latausjännite? Ainakin tossa nyt näkyy, että paneeli antaa sähköä. Mä oletan, että tää 12,5 volttia on nyt se, mitä se antaa tuolta sähköä. Katsotaan se tuolla yleismittarilla vielä. No, toi tonne väliin. Noin. Ja tuonne ja sitten katsotaan mitä. Niin joo, eli 12,5 volttia ja tuokin näyttää 12,5 volttia. Heurakassa toimii. Eli kertauksena vielä lataussäätimen meinaan pistää tonne. Sieltä vien nämä johdot hupiakulle. En käytä siis tätä akkua, vaan käytän sitä auton kuskinpenkin alla olevaa hupiakkua. Ja sitten tämän paneelin johdon, niin mä ajattelin tehdä sen sillain, että mä ostin tämmöstä 6/4 millistä kaapelia, niin mä jatkan näitä johtoja vielä tällä kaapelilla. Tätä on mulla 3 metriä, niin mä saan tuolta säätimeltä sitten tulevaisuudessa niin vietyä sen jommalle kummalle puolelle autoa. Ja tää on kuitenkin sen verran paksua tämmöistä pari kaapelia, että tää kestää laittaa vaikka oven väliin. Plussajohtoon ajattelin pistää vielä tommosen sulakkeen pitimen väliin, niin sillä saadaan sitten hoidettua se sulakeasia. Tosi simppeli asennus. Jos haluat tällaisen samanlaisen itsellesi, laitetaan tuohon videon kuvaukseen linkki. 5% saat alennusta ja tuot meidän kanavan toimintaa tilaamalla sen linkin kautta. Sitten toinen, mitä voisi joku kysyä, että miksi et hankkinut tonne katolle paneelia. Okei, ehkä olisi voinutkin sellaista harkita, mutta tämä nyt ei ainakaan toistaiseksi ole mikään matkailuauto tai retkiauto, niin katsotaan askel kerrallaan. 139 €, kun oli tämä hinta, tai 136 €, niin ei ole paha hinta. Itse tämä paneeli, muistaakseni nämä painoi jotain 13 kiloa tai vastaavaa, aika painava, mutta sen mä ajattelin ehkä laittaa tuonne takaoveen. Mä teen sen kotelon, jonka mä saan sitten laskettua sen paneeli. Sitten lupasin vielä ton meidän Vevorin jääkaapin kytkennän näyttää, eli se menee ihan täysin samalla lailla kuin toi kattotuuletinki. Eli jääkaapin kytkentä ihan täysin samalla lailla, eli plussakaapeli viedään sinne sulakepoksille, pistetään tuohon, kun toi on 60 wattinen toi jääkaappi, niin pistetään sinne 10 ampeerinen sulake, niin se on riittävä. Ei ole liian pieni eikä liian suuri. Ja tosiaan sitten tämä miinusjohto, niin se viedään tonne auton runkoon samalla lailla kuin tuonne vein sitten sen
kattotuulettimen miinuksen. Ja se piti kanssa sanoa, että jos sä haluat tommosen Vevorin jääkaapin, niin pistää sitäkin linkki tonne kuvaukseen. 5% rapattia ja tuot meidän kanavan toimintaa. Tällainen video tällä kertaa. Ei näe mitään vaikeita hommia. Jos tykkäsit videosta, paina peukku, ota kanava seurantaa, laita kommenttia. Mä jään tänne latailemaan akkuja. Sitä on hyvä tehdä tälleen lomalla ja seuraava video tulee kestä jostain ihan muualta kuin Suomesta. Se ei tule vielä Norjasta. Norjan reissun aikaa sitten vasta vähän myöhemmin kesällä, mutta nyt lähdetään vähän etelämmäs. Siitä lisää seuraavassa videossa. Se on moro!